Hyvää huomenta. Tänään ollaan, meidän sanoa, että Cagliarissa. Ei olla Cagliarissa, vaan ollaan Olbiassa. Ja tänne saavuttiin La Maddalenasta. Olbia on siis tällainen satamakaupunki, pienempi satamakaupunki Sardinian saaren koillisosassa rannikolla. Hieman väsyttää nyt tänä aamuna, tai itse asiassa aletaan olla jo melkein puolilla päivin. Kello tulee 11:30. Meni eilinen nukkumaanmeno aika myöhään, melkein tuonne 2 asti yöllä tienoille. Näiden kuvattujen materiaalien hallinta on tuonut hieman mutkia matkaan tässä. Ja nyt ollaan vähän sellaisessa tilanteessa, että puhelimen muisti on aivan täynnä ja pitäisi saada niitä materiaaleja varmuuskopioitua sinne pilveen, jotta saan sitten poistettua niitä puhelimen muistista. Mutta se, että koska se varmuuskopiointi on niin järkyttävän hidasta, niin täytyy nyt sitten vähän miettiä, että miten tästä soveltaa. Että kovasti yritän kaikennäköisiä loitsuja ja ynnä muita rituaaleja ja taikapuhalluksia antaa puhelimelle, jotta se varmuuskopioisi. Olbiaan saavuttiin eilen. La Maddalenan majoitus sieltä piti uloskirjautua jo heti 9 jälkeen, eli hyvinkin ajoissa. Niin siitä sitten otettiin bussi palausta Olbiaan. Sen pitäisi kestää noin reilu tunnin, mutta lähes oikeastaan poikkeuksetta Sardiniassa nämä pitkän matkan bussit niin on olleet noin puolisen tuntia aina myöhässä siitä arvioidusta saapumisajasta. Eli jos tulet matkustamaan Sardiniaan ja julkisella liikenteellä aiot matkustaa, niin tämä kannattaa ehdottomasti huomioida sitten bussiliikenteessä. Että en tiedä mikä siinä on, välillä on jotain tiesulkuja, välillä on ollut ruuhkaa ja sitten tuntuu, että joka ikiseltä pysäkiltä, minne bussi pysähtyy ja mistä nousee joku kyytiin, niin sitten että ihmisen kanssa siinä käydään jonkinnäköinen dialogi. Usein se vaikuttaa mun näkövinkkelistä enemmän sellaiselta niin kuin väittelyltä ja vääntämiseltä. En tiedä mikä siinä oikein on, mutta joo, yllättäen siihen sitten kuluu aina oma aikansa. Mutta pidemmittä puheitta otetaan päivän haaste vastaan. Mitähän sieltä tulee? Oletteko te valmiita? Mä en tiedä, onko mä. Kyllä mä oon. No niin, otetaan vastaan mitä tulee. Pelottomasti, rohkeasti, intohimolla, tunteella ja taidolla, niin kuin tehdään myös hieno, mikä aito ja alkuperäinen juhlamakka. Activating AI. Gateway. The gateway to the harbor city consists of 3 gates: physical gate, an arch, a door; mental gate, a place where you feel a shift or change; social gate, an encounter or interaction. Find and film each one. Finally, choose. Which gate will you pass through next, and why? AI assistance. You may ask for one interpretation of the symbolism of the gates. Time limit: 6 hours. AI helps. 3. Siis ei vitsi mikä haaste. Ihan todella mielenkiintoinen ja siis tätä mä lähden todella mielellään suorittaa. Tässä on niinku, kun on näitä 3 erilaista porttia, niin okei, toi niinku fyysinen sataman portti tai satamakaupungin portti, että lähdetäänkö sitä miettimään sille lentokentän läheisyydessä, sieltä tuli bussilla silloin, niin siellä on semmoinen, että tervetuloa Olbiaan, että onko se niinku se fyysinen portti, mutta mä kyllä itse ajattelisin, että se olisi niinku enemmän se, mikä olisi niinku täällä itse kaupungissa. Ei lähdetä sinne lentokentälle päin nyt ollenkaan vielä tässä kohtaa. Sitten toi sosiaalinen portti, niin sehän on siis joku sellainen ehdottomasti, mikä aktivoi
sellaisen, että vapauttaa siihen sosiaaliseen kanssakäymiseen, mikä auttaa niin kuin murtaa sitä jäätä ja joka tavallaan on sellainen yhdistävä tekijä, millä pääset niin kuin helpommin kiinni siihen sosiaaliseen tilanteeseen tai vuorovaikutukseen, joku tällainen yhdistävä tekijä. Ja siihen mulla on itse asiassa heti yksi ajatus, mikä se voisi mahdollisesti olla. En siis tosiaankaan ole käynyt vielä, mutta tässä aikaisemmin, kun on katsonut Google Mapsista vähän tätä Olbia, että mitä kaikkia paikkoja täällä on, niin oli yksi sellainen kuppila, kahvila, baari, jonka nimi on, että How I Met Your Sister, niin se taisi olla. Ja sehän siis viittaa suoraan tähän How I Met Your Mother televisiosarjaan, joka siis mä ainakin tykkään ihan hirveästi. Se on ihan mahtava, olen useamman kerran katsonut kaikki kaudet läpi. Ja niiden kuvien perusteella, mitä siitä paikasta oli, niin se on se sisustuskin vähän rakennettu sen sarjan tyyliin, että siellä on siitä kuppilasta, missä ne aina istuu, niin vähän sen tyylinen se tiski, ja sitten siellä on rakennettu niin se istuma-alue vähän sen niiden olohuoneen tyyliseksi, mikä niillä oli siellä niiden asunnossa siinä How I Met Your Motherissa. Niin tämähän voisi ehdottomasti olla tämä meidän sosiaalinen portti. Toki ei nyt niin valmiiksi voida päättää mitään, ja onkohan se paikka edes auki. Sekin pitää selvittää. Tämä mielenportti voi olla kaikista näistä haastavin. Tietysti haastehan saattaa yllättää edetessään, että mikä näistä nyt sitten on oikeasti se haastavin. Niin kuin aikaisemmissa jaksoissa on tullut mainittua tuosta niin kuin merestä ja veden läheisyydestä, niin mulle yksi sellainen hyvin potentiaalinen mielenportti voisi olla juurikin jossain tuolla rannan tuntumassa tai niin kuin veden äärellä, veden tuntumassa, missä niin kuin mulla sitten pääsee tavallaan ne henkiset padot murtumaan ja niin kuin mieli pääsee valloilleen ja niin ikään sielu pääsee valloilleen, jos nyt halutaan sille tielle lähteä. Innoissani lähden tätä tehtävää suorittamaan. Täytyy vielä laittaa tukka kiinni, koska lämmin päivä tosiaan tulossa. Niska hikoo ihan liian limaseksi, jos lähtee tälleen hiukset auki tonne pyörimään. Wish me luck! Lähdetään suorittaa 6 tuntia aikaa, 3 tekoälyapua käytettävissä ja sitten vielä jokaisen portin kohdalla kysytään erikseen sitten sitä tulkintaa tekoälyltä siitä, että miten hän näkee sen meidän löydöksen. Mua nyt ihan oikeasti hermostuttaa, että miten meidän materiaalien oikein käy ja miten meidän tämän jakson käy, tämän Olbia-jakson käy, koska tuo varmuuskopiointi on niin hidasta, että mulla on vapaata tilaa noin 30 gigatavua, ja mä en tiedä, mahtuuko tämän jakson materiaalit siihen määrään. Ja haastetta on nyt jäljellä niin kuin alle 5 tuntia. Et en voi kyllä tänne jäädä ottaakaan, että ne varmuuskopioituu. Tää varmaan laittaa mobiilidata päälle ja toivoo, että ne varmuuskopioituu tuossa matkan varrella ja sitten yrittää poistella koko ajan laitteelta sitten mukaan, kun sitten ne on varmuuskopioitunut. Aika tosiaan ollaan nyt täällä ja sitten täällä mä oon merkannutkin, mä puhuin siitä, mikä voisi olla se sosiaalinen portti tällä How I Met Your Sister. Onkohan se auki mitenkä? Avataan kello 17, eli me voitaisiin ehtiä sinne kyllä, että jos se jätettäisiin niinku haasteen viimeiseksi. Että jos vaikka katsotte näitä kuvia, kunhan ne täältä latautuu, niin jos katsotte vaikka tätä tiskiä, niin tämähän näyttää siltä niin kuin siinä sarjassa. Ja missähän se oli? Täällä on sitten vähän tätä olohuonetyyppistä.
niin tänne me kyllä mennään. Tämä sosiaalinen portti olisi siinä mielessä, koska sitten se tarjoaa jotain sellaista yhdistävää niin kuin muihin ihmisiin. On helppo aloittaa keskustelu, että se olisi just nimenomaan tämä sarja. Mutta joka tapauksessa voitaisiin nyt lähteä kulkea tänne satamaan päin, tänne meren äärelle, rannikolle. Ja josko siellä olisi sitten tätä henkistä porttia nyt ainakin. Ehkä se fyysinenkin portti tulee siinä matkalla. Ihan kun ei siis valmiiksi muutenkin hermostuttaisi se, että menee tuohon varmuuskopiointiin tätä haasteen aikaa, niin totta kai sitten kun lähtee liikenteeseen, niin täällä on sitten koko risteys suljettuna. Ja se on siis, koska tuossa ihan vieressä on Olbian juna-asema ja sitten ne raiteet kulkee tästä risteyksen läpi, niin sitten kun junan on tarkoitus liikkua asemalta, niin sitten koko risteys laitetaan kiinni, että siitä ei sitten kukaan liiku niin kauan, kunnes se juna on siitä mennyt ohi. Ja Sardiniassahan junaliikenne on niin kuin tavallaan se toissijainen tapa kulkea, että ainakin kaikki paikalliset, kenen kanssa on keskustellut ja niin kuin Googlestakin mitä on sanottu, niin he on ehdottomasti sitä mieltä, että bussiliikenne on se kaikista paras Sardiniassa, kätevin ja pääsee suorinta reittiä nopeiten. Tuonne se juna meni ja puolta se tuli. Ja siis aurinkorasvaa on tietysti laitettu, siis pakkohan täällä on laittaa, niin joka tapauksessa pakko vaihtaa tänne varjon puolelle, ei oikeastaan niin kuin sen auringon säteilyn takia, vaan koska on vaan niin saakelin kuuma. Niin, nyt on annettu pikkusen matkaa ja tosiaan kävellään tätä, olisiko nämä nyt sitten jotain pääkatuja pitkin, niin tähän suuntaan tänne kohti rantaa ja satamalaituria. Tässä mennessähän täytyy muistaa nyt sitten pitää taas vähän mieli ja hoksattimet avoinna. Ja kun tähän myös liittyy tällaista eräänlaista symboliikkaa näiden erilaisten porttien löytämiseen, että mä en taas vaan meidän laput silmillä sokeena yhtä kiintopistettä tuijottaen, vaan että muistan myös havainnoida sitä ympäristöä, että ehkä se portti löytyykin jostain vähän yllättävämmästä paikasta. Et esimerkiksi tämä sataman portti ja kaupungin portti, niin tämä on yksi varmaan ehkä haasteellisimpia nyt sitten kuitenkin. Sehän voisi periaatteessa olla toi risteys, mistä tuo juna kulkee. Se on sillä aika symbolinen, että kun se juna menee, niin kaikki muut sulkeutuu. Ja sitten kun se juna on mennyt ohi, niin sitten taas avautuu. Että se ikään kuin hallinnoi sitä niin kuin pääsyä ja kulkua Olbiassa. Toki niin kuin pääsee muitakin reittejä satamaan päin ja keskustaan päin, mutta siinä voisi olla yksi mielenkiintoinen esimerkki. Mutta katsotaan, löydettäisikö me jotain muuta mahdollisesti vielä. Ehkä jotain vielä kuvaavampaa ja symbolisempaa. Nyt tullaan tänne täältä kävelykadun päähän. Satama aukeaa. Ja siis apua. Aivan ihana tollainen karuselli täällä odottamassa. Turistijuna puksuttaa siitä kauniisti. Ja ihana meri kimmeltää siellä taustalla. Olisiko tässä portin aineksia? Sellainen tunne, että tässä voisi itse asiassa olla tämä meidän mielenporttimme. Se on ihanasti tässä meren rannalla. Ja sitten myös tuossa on osin tuollaista nostalgiaa luonnollisestikin. Ja se, että tai niin tuommoinen karuselli, niin se on aivan oma maailmansa ihan niin fyysisestikin. Ja se on niin oma kuplansa, missä
niin kun pääsee olemaan niin hetkessä kuin vaan olla ja voi ja nauttia vaan siitä, missä on just sillä hetkellä. Mennäänkö kokeilemaan? No niin, ostettiin lippu. Hypätään kyytiin. Mikä se täältä valittaa? On hevosia ja on tiikereitä ja on poroja ja kirahvikin löytyy. Ehkä tällainen hevonen voisi olla mun juttu. Tää näyttää ihan riittävän tukevalta. No niin, nyt lähdetään. Ei helvetti, tää hevonenhan liikkuu niin kuin ylös, alas. No niin, keskitytään elämään hetkessä. Olipas aivan kamalaa, aivan valtavaa. Okei, siis kyllä oli niin epämukavuusalueella kuin olla ja voi, vaikka tulikin tehtyä päätös aika silleen spontaanisti ja vaivattomasti, mutta jotenkin se tunne, miten niin näki ja huomasi, miten ihmiset tuijotti ja katsoi, että tällainen nainen yksinään vetelee tuolla karusellissa. Mutta toisaalta siinäpä tuleekin aika hyvin pähkinänkuoressa, että tämä oli kyllä ehdottomasti meidän mielemme portti, koska tuohon karuselliin meneminen tuntui niin epämukavalta ja se oli niin kuin epämukavaa. Mulla oli tosi epämukavaa koko sen kyydin ajan ja lähinnä vaan siitä, että koska se oli niin sellaista, että aikuinen menee tällaiseen lasten juttuun yksinään niin kuin miksi ja ihmiset katsoo ja ihmettelee, mutta oli niin kuin just nimenomaan tämä, että portti siihen epämukavuusalueelle menemiseen ja nyt kun me on tullut tuolta pois ja mietin tätä, niin ei niinku ketään oikeasti kiinnosta, kukaan ei tunne mua ja vaikka niinku tuntiskin, niin mitä sitten? Et se, että jos mä menen johonkin tuollaiseen karuselliin, mikä kestää sen ehkä minuutin, niin niinku itsensä haastamisen portti, epämukavuusalueelle menemisen portti. Lapsenahan mä olisin rakastanut tota ihan täysin. Ja se, mikä tuossa oli hassua tuossa Sardinian karuselliversiossa, niin tuolla soi ihan sellaiset kunnon bängerit sen sijaan, että olisi ollut mitään maagista, satumaista pimpelipom-musiikkia. Kysytään tekoälyltä, miten hän tulkitsee tämän mielenporttina. Going on a carousel alone as an adult can work as a gateway to the mind in many ways. It can open a moment where everyday roles and expectations fall away, allowing the mind to access different perspectives. Triggers childhood memory through familiar sounds, movement, and visuals. Breaks social norms, freeing the mind from shoulds. Restores playfulness without goals or performance. Creates a meditative state through circular motion. Releases the need for direction, allowing new perspectives to emerge. Tämä tekoälyn tulkinta tästä karusellista mielenporttina antoi ehdottomasti ikään kuin lihaa luiden ympärille, täydensi tätä erinomaisesti. Ja siellä tuli nuo viittaukset lapsuuteen ja siihen niin kuin nostalgiaan. Mutta erityisen niin kuin, mielestäni mikä tärkeimpänä tästä nyt tulee on se niin kuin, yhteiskunnan odotusten rikkominen ja tavallaan niiden odotusten vastaisesti toimiminen. Et eihän kukaan, niin kuin, se miksi mustakin tuntuu epämukavalta, että eihän niin kuin, aikuinen mene tuollaiseen lastenlaitteeseen yksinään. Mutta kuten jo tuossa aikaisemmin pohdittiin, niin mitä väliä sillä oikeastaan on. Yes, please.
Grazie. Myös tosi tärkeä pointti, minkä tekoäly toi tuossa ilmi, että aikuisena tosi monesti se sellainen leikkimielisyys ja lapsenomaisuus unohtuu, kun kaikki on niin vakavaa. Ja tietysti tässä myös päästään siihen niin kuin rajojen rikkomiseen, siihen normien rikkomiseen, että ei sen pitäisi olla niin vakavaa. Ja minkä ihmeen takia katsotaan jotenkin niin jotenkin vääristyneesti, kun aikuinen menee karuselliin. Miksi se on niin väärin? Miksi jos aikuinen haluaa leikkiä, niin mitä se haittaa yhtään ketään? Tietysti tunnistan tämän hyvin itsestäni, että se, että jos vaikka pienten lasten kanssa leikkii, taaperoiden kanssa leikkii, niin mun on hirveän vaikea heittäytyä siihen leikkiin. Että mä en jotenkin osaa antautua sille leikille enää, jos muistelee vaikka lapsuutta. Jos oli joku tosi hyvä leikki, minkä parissa vieti tuntikausia, niin se oli aivan parasta. Oli niin hyvä leikki. Joskus sellaista kaipaa kyllä vielä tälleen aikuisuudessakin. Melkein mennään herkistyyn, kun oli niin erinomainen tämä meidän mielenporttilöydöksemme. Alkoi olla jo kello sen verran ja vatsakin ilmoitteli itsestään, että lounasaika, niin tähän aika viereen, ei ehkä 100 metriä tästä karusellilla, niin pallotaan johonkin turistiravintolaan. Ja otin tällaisen crudo-pizzan, missä on tomaatti, mozzarella ja sitten tätä niin kuin kinkkua, raakaa kinkkua. Oikein hyvä on. Ja tekee ihan hyvää tosiaan istua tässä paahteessa ja lämmössä. Hyvin kyllä huomaa, että naama on alkanut tässä reissuaikana punottaa ja varsinkin tällä lämpöisinä päivinä, niin posket punottaa ihan kuin niinku parempanakin pakkaspäivänä. Lasku on nyt maksettu. Lounas kustansi yhteensä 16 € ja siihen kuului tosiaan pizza, vesi ja sitten yksi radleri. Teki ihan todella hyvä istua alas vähän lepäämään ja tietysti vahtimaan materiaalien varmuuskopiointia. Ja meillä on nyt haastetta jäljellä noin parisen tuntia. Hyvä aika tosiaan vierähti tuohon lounaaseen. Tuntuu, että en ole liikkunut paljon yhtään nyt tämän haasteen aikana, mutta toisaalta tää on kyllä aika hurja tää keli. Täällä Olbiassa tänään ei ole 36-37 astetta niin kuin eilen, mutta tuo auringonpaahde on todella raaka. Ja no, tuuli onneksi helpottaa, mutta tämä auringonpaiste menee vaan niin tonne päähän ja luihin ja ytimiin ja mihinkä kaikkialle syvimmälle sielun sopukoihin, niin tulee vaan semmoinen uupumus hurjan helposti. Mutta kai tässä Sataman tuntumassa keskustasta voisi pikkusen pyöriä. Ja se 5 apua ampiainen hyökkää mun kimppuun. Se 5 aukeaa se How I Met Your Sister paikka, niin tässä on nyt noin 1,5 tuntia siihen. Ellei mä tietysti ennen sitä sitten löydä jotain, mikä toimisi meidän tällaisena sosiaalisena porttina. Mutta joo, se fyysinen portti oli nyt vielä tässä meillä löydettävänä ja sitten se sosiaalinen portti. Hotellissa on hyvä myös siellä muun muassa jäätelöä makuna. Ja pikottaa pistachio. En tiedä, onko missään muualla kuin täällä Olbiassa ollut oikeasti näin hiljasta. Tälleen ns. Siesta aikaan tai päiväseltään. Siis ihan todella vähän ihmisiä. Et joo, La Magdalenassakin oli hiljasta, mutta suhteutettuna niin kuin paikan kokoon ja ihmisten määrään, niin täällä on ihan äärimmäisen hiljasta. Mut esimerkiksi eilen illalla, kun täällä liikuskeli, niin selkeästi kyllä oli sitten
vilkasta illan tullen ja ihmisiä liikenteessä. Ja kai se on jotenkin näistä Välimeren seuduilla, että illan tullen kun vähän hämärtyy, tulee viileämpää ja ihmisten niin kuin päivämenot, en mä tiedä, työt, mitä ihmiset päivisin tekee. Niin, sit vaan jotenkin paikka aina herää henkiin ja eloon. Se on jotenkin ihana tunnelmallista. Fyysistä porttia tuossa mietiskelin ja siis haasteen mukaan niin sehän voi olla kaari, ovi ja fyysinen portti, mutta ei se niinku tarvii olla välttämättä sellainen, kun on vaikka niinku Garibaldin portti on esimerkiksi Berliinissä, Barcelonassakin taitaa olla ja olisikohan Sisiliassakin ollut, olisiko ollut Palermossa tai Kataniassa. Niin sellaisenhan sen ei tarvii olla, vaan sehän voi periaatteessa olla niin kuin mikä tahansa ovi, sellainen mikä tulee vastaan, mikä on niin kuin selkeästi sellainen, että okei, tämä on nyt niin kuin tämä Olbian. Mutta se, että miten sitten valitsee sellaisen, että tulee tavallaan valittua oikein ja että se edustaa Olbiaa riittävällä tasolla ja että on riittävän symbolinen. Ja kyllä jotenkin mulla mieli harhailee koko ajan vaan takaisin siihen risteykseen, missä ne portit menee alas ja kiinni, missä se juna kulkee ja se koko liikenne seisahtuu, koska se on yksi semmoinen pääkatu liikenteelle tässä Olbian keskustassa. Et esimerkiksi kaikki, mutta erittäin iso osa busseista, jotka menee niin kuin kauemmas Olbian ulkopuolelle tai lentokentälle, niin niiden pysäkit on sillä kadulla ja ne kulkee niin kuin sitä pitkin. Ja siinä on ylipäätänsä tosi paljon liikennettä, että tuossa eilen kun siitä juna kulki, niin siihen tosi nopeasti kerääntyi paljon liikennettä ja niin kuin ihan autoja ja jalankulkijoita ja näin. Että ihan hetkessä siinä oli täys tukos päällä. Niin se tietysti on tosi kuvastava. Et pitäisikö meidän nyt sitten kuitenkin vaan mennä sinne ja todeta, että se on sitten se meidän fyysinen porttimme. Et ei se nyt niinku satamassa ole, vaikka nyt ollaankin Olbian satamakaupungissa, mutta se on ihan niinku fyysisimpiä portteja, mitä mä oon kyllä toistaiseksi kohdannut täällä Olbiassa, mitkä sopis parhaiten tähän haasteen kuvaukseen, tähän haasteen niinku tehtävän annan kuvaukseen. Nyt aletaan olla takaisin mestoilla. Tuolla näkyy noin port ja sitten tässä näiden rakennusten tuolla toisella puolella on sitten Olbian juna-asema. Voitaisiin kurkata sitäkin nopsasti. Arvatenkin, koska juna ei ole se suosituin matkustusmuoto täällä Sardiniassa, niin ei nämä junat vissiin ihan kauhean montaa kertaa niin kuin päiväaikana kulje. Ja sitten kun ne kulkee, niin sitten ne tuolta lähtee ja jatkaa sitten matkaansa tonne ja tuolta risteyksen yli, jolloin se liikenne seisahtuu. Eli junillekin se toimii porttina toi liikenne ja junat toimivat sitten porttina muulle liikenteelle. Täällä ollaan porttien luona. Täällä oltiin silloin haasteen alussakin ja tää on nyt se meidän fyysinen portti sitten ehdottomasti. Kysytään tästä tekoälyn tulkinta tästä meidän fyysisestä portista. One, gateway of arrival and departure. When the gate lowers, it creates a liminal moment. Traffic stops and attention shifts to the train. It symbolizes crossing a threshold into or out of Olbia. 2.
intersection of different rhythms. The gate separates and connects two tempos, the train schedule and the city's everyday flow. It marks Olbia as a place of transition and movement. 3. Physical gate to the city. When closed, the gate briefly seals the city from the outside world. When it rises, movement resumes and the city opens again. 4. Dramatic and visual element. The lowering gate creates tension and anticipation before release. A strong symbolic moment for beginnings, endings, or turning points in a story. No kylläpäs tekoäly nyt ryhtyi syvälliseksi. Siis, ja onkohan se koskaan noin syvällinen ollutkaan meidän keskusteluissa. Sieltähän tuli paljon tällaista erilaista symboliikkaa ja merkityksellisyyttä, vaikka siis tämän fyysisen portin ajatuksena. Tai se tehtävänantohan oli nimenomaan niin kuin vaan fyysinen portti, että siinä ei tarvinnut olla varsinaisesti symboliikkaa. Vaikka totta kai sehän niin kuin rikastaa sitä, että jos siinä on. Joo. Olen oikein tyytyväinen tähän fyysisen portin löydökseen. Nyt sattuneesta syystä, tämähän on siis ihan toi portti. Ihan tässä meikäläisen kämpän kulmalla, niin käydään heittämässä täältä reppu haittaamasta menoa. Käydään hörppäämässä vähän kylmää vettä. Ihan pieni hetki istutaan, nautitaan ilmastoinnista ja sitten lähdetään kärkkymään sitä How I Met Your Sister, että heti kun se aukeaa, niin päästään sinne sitten saman tien. Nyt meillä on haastetta noin 40 minuuttia jäljellä. Reilut lähdetään kohti sitä How I Met Your Sister. Sinne on vissiin semmoinen 10-15 minuutin kävely tästä. Odotan kyllä mielenkiinnolla, että pääsee kysymään sitä, mistä tämä on saanut inspiraationsa ja kuinka hyvin se oikeasti liittyy siihen televisiosarjaan ja kuinka paljon heiltä on tultu kysymään siitä sarjasta sieltä. Voisin kuvitella, että ihan muutamaa kysyn. En ole ikinä kyllä mennyt mihinkään kuppilaan, kahvilaan, mihinkään sellaiseen. Ihan heti kun se on auennut, jotenkin tuntuu hieman epämiellyttävältä heti hyökkää sinne. Mut minkäs teet? Haaste pitää suorittaa ja aika alkaa käydä semivähin. Hello! Hi. You open already? Not yet, madam. Not yet. So Google says you open at 5. Yeah, that's a little bit incorrect. Usually we open at 5:30. Ah, If you okay. want to sit and take a drink inside, there is no problem. Outside, we are for the moment just making it. Oh, inside is completely fine. Actually, I wanted to visit inside because No problem. You can take a look if you want. yes, We are because just not open outside. Inside, there is no problem. that is completely fine. Because because of the name, I was wondering, and the photos, if there is something related to No, the TV series. Yes, it's related by Yes. something because our bosses, there is 3 sisters, so the name How I Met Your Sisters, and both of 3 love the series How I Met Your Mother. Oh yeah, me too. So they had to open a new place, and Yes, and I think the interior, it looks like the bar and the living room. not properly, but it's in American style, like Yes. a pub. You can take a look, so if you want. There's Yes, no problem. of course. Thank you. Niin, tältä täällä näyttää. Joo, amerikkalaista tyyliä ja täällä on niinku tää olohuone setup ja joo, ja sitten on tää baari.
the Lagunitas IPA, please? Yes, please. Just one? Yes, just one. Not for both hands. I came here to see because it was the name was so similar to the TV series, Yeah. the How I Met Your Mother. Do you have many people coming here to ask for that? Not too much. No? No. Really? I'm surprised. I would imagine that it's full of the fans here. But no. But I heard that the owners are fans of the series. Sorry? But I heard that the owners are fans of the series, that they like the series. Yeah. Yes. Ei, nyt sain tilattua ja juoma saapui onnistuneesti. Tosiaan Baarimikon mukaan niin ei usein tule ihmisiä kysymään tai oletus olisi, että heti kun itse näki tämän paikan Google Mapsissa, että apua, että tänne pitää päästä, että tämähän on totta kai niin kuin näköismesta ja niin kuin kyllä tämä mun silmään niin on ihan heti kyllä tunnisti, että vai halusiko sitten mieli vaan hakea sellaisia niin kuin, yhtäläisyyksiä. Mutta edelleen vakaasti uskon, että ihmiset, jotka fanittavat sitä sarjaa ja huomaavat niitä yhtäläisyyksiä, niin heille tämä on sellainen must visit paikka, että he haluaa tänne tulla. Ja toisinaan varmasti tällaiset henkilöt kohtaisivat toisensa näissä paikoissa. Ja olisi jotenkin tosi hauskaa nytkin, että jos tänne nyt sattuisi vaikka tulemaan joku, joka samoista syistä tulee tänne kuin minäkin, että halusi nimenomaan tulla sen sarjan takia, niin sitten voisi vaan intoilla ja keskustella siitä sarjasta. Mutta toistaiseksi tämä paikkahan on ihan tyhjillään. Ja Googlessa lukee vissiin väärä avausaika kello 17. Tai ilmeisesti koskee tätä sisätilaa, että tämä sisätila kyllä aukeaa kello 17, mutta ulkoa aukeaa vasta niin 17.30. Mutta ketäänhän täällä ei vielä siis ole, ja nyt on vielä valmistelut henkilökunnalla tuolla kovasti käynnissä. Niin minä nyt sitten saan nauttia täällä ylhäisestä yksinäisyydestäni tässä sosiaalisessa portissani, joka nyt siis vaikuttaa siltä, että mä ehkä enemmänkin halusin uskoa, että tämä olisi sellainen sosiaalinen portti, joka toisi ihmisiä yhteen sen yhteisen tekijän, eli sen TV-sarjan kautta. Mutta en tiedä, todellisuus ei vissiin ollutkaan sitten ihan niin yhtäläinen mun kuvitelmieni kanssa. Cheers! Kysytään tekoälyn mielipidettä vielä tästä meidän sosiaalisen portin tulkinnasta. Mentiinkö metsään vai osuttiinko yhtään sinne päinkään? A shared point of interest. The familiar name and TV series theme naturally attract fans and make it easy to start conversations, such as discussing favorite characters or episodes. Easter eggs, menu and interior design, fan-oriented details like themed drinks, jokes in the menu, or visual references spark curiosity, conversation, and shared excitement. Potential to form a community. Themed events, trivia nights, watch parties can turn casual visitors into regulars and create a sense of belonging. International appeal. Olbia attracts travelers from all over the world, and an English language theme works well for both locals and international guests. No niin, päivän haaste on nyt suoritettu ja suoritusaikaa jäi jäljelle noin 14 minuuttia, et ei mitenkään hurjasti. Toki siis tämä oli kyllä jotenkin hirveän tuskallinen tämä haasteen matka ja suorittaminen noin niin kuin ylipäätänsä. Että ensinnäkin todella haasteellinen sää, porottava sää, vei kyllä ihan kaikki voimat, sen huomasi heti.
tämä ei olisi jaksanut oikein mennä yhtään minnekään ja piti kyllä puristaa itsestänsä. Ja sitten, että oli tätä niin kuin varmuuskopiointi haastetta, että riittääkö ylipäätänsä tallennustila päivän materiaaleille, että päästäänkö kuvaamaan. Edelleen vähän siinä veitsenterällä tässä ollaan. Ja sitten tämä viimeinen portti, tämä sosiaalinen portti, niin tämä nyt ei ehkä ollut ihan sitä, mitä mä olisin kuvitellut, mutta tämä oli kyllä sinne päin, että siitä ei päästä mihinkään. Okei, totta kai kello on vasta niin kuin vähän jälkeen 5 iltapäivällä tai alkuillasta, niin eipä täällä paljon ketään tosiaan vielä olekaan, mutta ainakin yksi How I Met Your Mother tosi funny. Päivän haaste on suoritettu ja kaikki 3 porttia löydettiin. Ensimmäiseksihän meillä oli, löydettiin tämä henkinen portti, mikä oli sitten tässä karusellin muodossa. Ja jotenkin se, että minkälaisia asioita se symboloi ja minkälaisia ajatuksia se herätti, niin yllätti vähän itsenikin. Ja jotenkin se muistutti siitä, että mitenkä vakavaa se aikuiselämä on ja mitenkä jotenkin vakavamielisessä yhteiskunnassa, tai ainakin se pohjoismainen ympäristö, missä itse on tottunut elämään, mitenkä vakavamielinen se on ja sellaiseen niin kuin hullutteluun ja leikittelyyn ja leikkimielisyyteen ja lapsenomaisuuteen, niin siihen on todella vaikea ottautua ja antautua. Ja toivon, että jossain kohtaa, toivottavasti ennemmin kuin myöhemmin, voin mennä uudestaan yksin tuollaisen karusellin kyytiin ilman, että musta tuntuu laisinkaan epämukavalta ja niin kuin vaivaannuttavalta, vaan että mä voin sitten mennä sinne täysin ja irtaantua kokonaan odotuksista, mitä ympärillä olevilla ihmisillä saattaa olla, ja vaan niin kuin täydellisesti mind my own business. Mutta siihen on varmastikin vielä matkaa, ja vaikka niin kuin monet sanoo, että en välitä siitä, mitä muut ajattelee. Mäkin sanon sitä, että en mä hirveästi välitä siitä, mitä muut ajattelee. Mutta sehän ei ole 100% totuus, vaan se on enemmänkin semmoinen pyrkimys ja sellainen tavoite, millä tavalla mä haluaisin ajatella ja olla ja miten mä pyrin olemaan ja ajattelemaan. Ja ehkä niin kuin se on myös mulle itselleni sellainen kannustuslause. Ja väitän, että se on niin aika monelle muullekin, koska ihminen on kuitenkin luonnostaan laumaeläin, eikä ole sellaista ihmistä, joka ei yhtään välittäisi siitä, että mitä kanssa ihmiset ajattelee. Seuraavaksi meillä sitten oli tämä fyysinen portti, joka sitten löytyikin yllättävän läheltä. Ja siinä tehtäväantohan itsessään ei tarjonnut mitään sellaista syvällistä tai niin kuin symboliikkaa, että pitäisi niin kuin pohtia tai mennä syvemmälle. Mutta sitten ystävämme tekoäly yllättikin meidät aika tavalla, että sieltä tuli niin syvällisiä pohdintoja, että en tiedä, olisinko itsekään ihan niin syvällisiin pohdintoihin tällaisessa näin lämpimissä keleissä kyennyt. Mutta kyllä ihan täysin oikeita ajatuksia, oikeita tekaistuja tekoälyn ajatuksia siitä, että kaupungin keskustaan kulkeva juna vilkkaasti liikennöidyn risteyksen läpi, ja sen junan kulku vaikuttaa koko muuhun liikenteeseen, ja itse juna toimii porttina muulle liikenteelle kaupunkiin, mutta myös muu liikenne toimii porttina junalle kaupunkiin sekä sieltä pois. Tähän liittyy niin kuin monta tällaista erilaista tulokulmaa. Sitten viimeisenä meillä oli tämä meidän sosiaalinen portti, joka oli oikeastaan melkein haasteen alusta alkaen. Mulle tuli heti kirkkaasti mieleen, että okei, tämä voisi kyllä olla meille se. Ja se oli tosiaan tämä How I Met Your Mother tai How I Met Your Sister baari, tarkemmin sanottuna. Ja siis vaikka
baarin henkilökunta ei itse oikein niin kuin olleet sitä mieltä, että, no, että tämä on nyt niin kuin How I Met Your Mother niin kuin sen mukaan ja sen pohjalta. Mutta että on täällä jotain viitteitä siihen, että on amerikkalaisesti sisustettu ja että omistajat tykkäävät siitä sarjasta ja näin. Mutta että sitten kun tekoälyltä kysyttiin ja niin kuin omien havaintojen perusteella, niin kyllä siellä oli hyvin paljon yhtäläisyyksiä niin kuin siihen sarjaan ihan sellaisilla pienillä jutuilla. Ja oli jotenkin tosi hauskaa käydä siellä ja vaikka se nyt ei niin kuin suoraan just silleen oltu yritettykään toteuttaa, että tämä on nyt suora peilikuva siitä sarjasta ja heijastus siitä sarjasta, niin sarjan fanina, niin kyllä jotenkin tuli sellainen fiilis, että olisin ollut jopa niin kuin osa sitä sarjaa jollain tavalla. Hieman harmittaa tämän päivän haasteessa se, että tämä materiaalien latautumis- ja varmuuskopioitumishitaus ja hässäkkä hieman varjosti sitä suoritusta ja söi vähän sitä meidän suoritusaikaa tästä haasteesta. Ja toisekseen se, että voimat meni tämän lämpimän kelin myötä ihan selkeästi, että ei olisi ihan riittänyt paukut ja jaksanut haastetta viedä eteenpäin. Aamulla kun saatiin tämä haaste, niin mähän olin tästä todella innoissani ja tämä kuulosti niin kuin todella mielenkiintoiselta ja halusin kovasti lähteä suorittaa, mutta ei valitettavasti mennyt kyllä kauaa, kun tuo aurinko jo sen verran voimakkaasti otti jo otteen, että alkoi tuntua päässä pehmeältä, mutta haaste on nyt suoritettu ja ihan niin kuin jokaisen haasteen ja tämän sarjankin tarkoituksena on, että saadaan vähän erilaista perspektiiviä, kokeillaan erilaisia asioita kuin mitä ei ehkä muuten kokeiltaisi ja saadaan niitä erilaisia kokemuksia. Niin sitä kyllä tämänkin päivän haaste on ehdottomasti tarjonnut ja jälleen ajattelemisen arvoisia pointteja, mutta myös sellaisia kokemuksia, mitä ei tosiaankaan varmasti ilman tätä haastetta olisi sitten tullut tehtyä tai varsinkaan yhdistettyä niitä samalla tavalla sellaiseen henkiseen pohdintaan ja kasvuun ja kehittymiseen. Mutta tässä oli meidän Olbian jakso ja seuraavaksi suuntaamme Sveitsin pääkaupunkiin Berniin, jonka itse asiassa vanha kaupunki on Unescon maailmanperintökohde muun muassa.